Kuka tämä on niin kuin järjestänyt tänne? Varmaan sanotaan täällä Rautalammin kunta, Lapin linnaston kilta ja Rautalammin reserviläisjärjestö. Vaikka tässä on noin hyvä tuo teksti tuolla taulussa, niin hyvin monet kyselee, että mihinkä kohtaan ne tänne Salmeen on tipahtanut nämä koneet. No. Kun ne ei ole ihan lähelläkään tässä. Toinen on varmaan 10 kilometrin päässä tuolla etelässä ja toinen on ainakin 20 kilometrin päässä. Joo, ne on niinku tuolla suunnassa. Siellä ne on. Joo. Venäläinen oli 7,5 tonnia. Joo. Ne oli jollain happilaitekokeiluissa. Mikähän tipaaliet tuli, mutta ne ei saanut ilmaa siellä ja kaikki meni tajuttomaksi koneessa. Joo joo. Heräsivät siinä sitten, kun se oli tullut muutama minuutin alaspäin. Tämä toinen Lenheimi tuli tähän kallion kupeeseen. Siinä on aika jyrkkä kallio, niin näkyy käppyrästä. Se kävi lähellä Jyväskylän kenttää, kun tulivat pommituslennuntaan. Se oli talvisodan ensimmäinen pommituskeikka. Lumisateessa illalla aika pimeässä tulivat pois ja ne eksyi siihen sateeseen. Ja kiertelivät tuolla Laukaan Konneveden seudulla ja sitten tuli tänne pyörimään ja oli nähnyt ilmeisesti tuossa noin, kun lensivät täältä jostain tähän päälle, niin siinä oli semmoinen vaalea alue tässä metässä ja näytti niiden silmään niin kuin pellolta. Ja ne oli pyörinyt tässä jonkun kerran ja täältä nämä hakeutuvat lähestymiseen ja tässä kattuvat pari puulla. Olivat niin kuin peltoon laskevina ja metriä korkealla tulivat tähän saaren rantaan ja siinä ei ollutkaan peltoa, vaan pystykallia. Niin kun tässä ne koneet sitten. Siinä on vastaavista kuvaa. Ei niin just samat yksilöt.